Egyptin pyramidit. Egyptissä on yli 130 pyramidia, ne ei toimineet faaroiden hautoina. Egyptin pyramidien ajatus lienee ollut tasoistettu porraspyramidi. Ensimmäiset Egyptin haudat olivat matalia kumpuja. Myöhemmin haudoista tehtiin suorakaisteen muotoisia, kun useita suorakaiteen muotoisia mastaba-hautoja painottiin päällekkäin, saatiin pyramidi. Egyptin pyramidien rakennustavasta ei ole vieläkään varmuutta. Nykykäsityksen mukaan pyramidit rakennettiin paikkatyövoimilla eli orjityöllä.